Äitini osti mulle klarinetin vuonna 1947. Ensimmäinen kappale oli Schubertin Serenaadi. Pääsin soittamaan näihin oikeastaan ihan parhaimpiin bändeihin, mitä silloin oli tytöt juoksi autojen perässä. Lottomusiikki tuli jossakin vaiheessa, sitten se on, paljonko siitä on aikaa, onko se 70? Tää oli lottomusiikki. Rahapelilotto antaa voitot onnen luvuillaan. 6/40 joka viikko arvotaan. Hyvin yksinkertaisesti.